kärryyhdistelmän kiinnittäminen järeään koivutukkiin, joka on vielä tuon 6 tukin päällä. Ensin mönkiä ja kärryyhdistelmä ajetaan sopivaan kohtaan lähelle tuota koivutukkia ja sen jälkeen irrotetaan renki tuosta kärrystä. Seuraavaksi kiinnitetään juontoketju tukin etupäähän. Sitten peruutetaan kärry tukin etupään kohdalle. Vaihtoehtoisesti, jos ollaan ajettu sivulle, voidaan myös nostaa kärry sivulta. Seuraavaksi kiinnitetään ketju milkärryyn. Koska koivutukki lepää tuon 6 tukin päällä, on syytä ajaa hieman eteenpäin tuota tukkia pelkän kärryn avulla. Nyt koivutukki on liikkunut 6 tukin päältä pois ja voidaan saattaa tämä kiinnitystyö loppuun. Ensin halutaan lukita tuo kärryn ketju niin, että tukin etupää ei pääse valumaan alas maahan asti ja näin hiekkaamaan tuota koivutukkia. Eli kiinnitys. Pannaan ketju takaa valmiiseen uraan ja pujotetaan ketju näin, jolloin se pysyy tuolla urassa hyvin. Ja seuraavaksi valmistellaan rengin kiinnitys. Ensin valitaan rungosta kohta, mistä tuo takakärry tullaan kiinnittämään. Sen pitää olla puun painopisteen takapuolella. Ja pannaan se tästä. Helppo pujottaa ja on aika hyvässä paikassa. Noin. Seuraavaksi siirretään kärryn takakärry tuohon sopivaan kohtaan puun takaosaan ja pidennetään teleskooppiaisa ja kiinnitetään se tuohon runkoon. Isot pyörät tulee hyvin tuota puun rungon yli. Irrotetaan aisan kiinnitysketju. Irrotetaan sokka ja tappi. Ja vedetään teleskooppi ulos ja lukitaan. Tämän jälkeen kiinnitetään ketju täältä takaa sopivaan kohtaan kiinni. Tässä on hyvä katsoa, että tämän aisan kulma on sellainen, että sitä jaksaa nostaa. Ja nostetaan runko paikallensa. Se tulee teleskoopin avulla varsin kevyesti. Ja lukitaan ketju loveen. Ja ylimääräinen pääkin voidaan vielä
vielä pistää pois. Nyt meillä on yhdistelmä valmiina lähtöön ja runkoon niin eestä kuin takaakin irti maasta. Seuraavaksi liikkeelle. Kuorman purkaminen tapahtuu sitten perillä päinvastaisessa järjestyksessä. Eli ensin irrotetaan perästä tuo renki, irrotetaan aisan lukitusketju ja päästetään runko maahan. Ja irrotetaan taempi juontoketju ja voidaan nostaa tuo kärry pois tuosta paikalta. Ja juontoketju irrotetaan myös. Seuraavaksi irrotetaan millkärry. Ja nythän siellä on lukittuna tuo punainen juontoketju, joten ensin pitää tukkia kiskasta hieman eteenpäin ja irrottaa tuo lukitus. Tehdään se ensin. Lukituksen irrottamisen jälkeen peruutetaan kärryä reilu metri, jolloin tämä juontoketju löystyy ja saadaan peliin. Ja irrotetaan ketju samalla tästä tukista. Tämän jälkeen laitetaan rengin aisa kasaan, laitetaan se kuljetuskuntoon ja työnnetään tuohon etukärryyn kiinni. Irrotetaan sokka ja tappi. Pannaan teleskooppi kasaan. Kiinnitetään aisan ketju kuljetusasentoon. Ja työnnetään renki omalle paikalle. Tämän jälkeen voidaankin lähteä hakemaan uutta tukkia. Ja äsken ajetun koivutukin mitat oli latvahalkaisia 23 senttiä, tyvihalkaisia 39 senttiä ja pituus 6,5 metriä.